Suomessa. Tukholmasta Riikka Uskainen. Miten taloutesi muuttuisi, jos muuttaisit toiseen Pohjoismaahan? Voit ottaa siitä selvää laskurilla, joka löydät verkkosivultamme yle.fi. Muuttolintujen paluu Suomeen on aikaistunut ilmastonmuutoksen vuoksi. Muuttolintujen pitkä seuranta osoittaa, että kansallislintumme laulujoutsen palaa 2 viikkoa aiemmin kuin vielä pari vuosikymmentä sitten. Anniina Wallius. Kaksi viikkoa aiemmin kuin vielä pari vuosikymmentä sitten. Anniina Wallius.